Se on Aholan Jarkko tässä, moro! Ollaan juuri valmistautumassa Kokemäen Stadium Live-klubilla illan keikkaan, tällä kertaa duona. Mukana lisäkseni on kitarassa ja koskettimissa Antti Mäkelä. Hyvää iltaa. Odotan innolla ensimmäistä Tähdet lähetystä. Mennään vaikka kuillamaan läpi sydämään, mä näin kuvaa vielä. Suomessa? Joo, näin sitten ollaan. Millä sanoo se on? Se on. Noin. Rikki. Joo, rökki on nyt päällä. Onks rikki? Lähtee. Joo. Se on Aholan Jarkko tässä, moro! Mitä tekee? Nyt. Se on Aholan Jarkko. Vielä kerran. Tää on tosi vaikea. Mä tarvitsen sen tekstin oikein, mistä mä näen sen. Niin, et sä voi katsoa sen tekstin. Mukana lisäkseni on kitarassa ja koskettimissa Antti Mäkelä. Hyvää iltaa. Ei itse mä näin tässä iltassa kuvassa. Uudestaan. Tähdet lähetystä. We some